sellainen. Niin siinä on mun mielestä se telkkari merkki. No sit siinä alhaalla, ihan oli vasemmalta alhaalta AV lukee. AV. Ari Virtanen. Niin sit paina ja telkkari tehdään. Anna painaa uudestaan. Paljon sä haluut niitä tyhjiä pulloja? Sekä hyppää täältä alas, saa hyvä. Joo. Okei. Värjäs toisia. Janneri mulkku tänne siellä! Stikkepö! Jonne, stikkepö! Joo, kun te ootette, joo. Joo, mä lähden Mä puolelle. olis sillä lailla, että niinku lähentyy matkaa jo. Näköjään. Sillä lailla toivotaan hyvää matkaa. Mistä tavoita korjata? Sika paljon toi tippuu. Nyt vasta osuu. 10 sekuntia. On tästä vittu kyllä. 5. Ei 30 metriä. 15-20 metriä. Ai 20 metriä. Ai varmasti siinä. Ei ihan hirveästi. Näin korkein täytyy uskaltaa hypätä. Ei kyllä tuli sekan mieleen silleen, että vittu tää vois olla siistiä hypätä alas. Sillä on järjestelmä. Vaikka tää olis paikallaan. Ei vittu. Mitä on? Kela siis tuntuu, kun vetelee vähän päätä. Ja taitoleita tulee oikein alas. En mä kyllä syrkistä uskalla edes päällä tulla. Hyvä. Mentiin tuolla alat. Kuvittelin, että mä osaan hyppää niinku oikein, mutta oon mä yrittänyt monella tavalla. Vaikka vitosesta hyppää, niin mä sattuu silti päällä. Käytettiin se Niin no siis mä oon yrittänyt niinku vaihtaa vähän sitä kulmaa, että missä mulla on ne kädet. Mä sattuu aina päähän, niin mä ajattelin turhaan.